Me ollaan lähdössä autolla Afrikkaan. Mietit varmaan, että mitä ihmettä, ja niin mietin mäkin, mutta mä kerron vähän taustatarinaa, mistä tää idea oikein lähti. Viime kesänä me kuvattiin tämmönen video, jossa mä yllätin mun faija uudella autolla. Siitä tuli aika hauska video. Ja siitä tuli semmonen meidän kesäauto. Ja meidän. Musta tuntuu, että mä varmaan ajoin sille kaikista eniten, mutta... Sitten yksi kesäpäivä. Me istuttiin pihalla, syötiin ruokaa perheen kanssa ja mä yleensä tykkään kysellä paljon videoideoita. Sitten äiti heitti semmoisen, että mitä jos kuule menisit sillä sitikalla Afrikkaan? Mitä? Sitten mä kerroin Viltsulle siitä. Sitten se vähän jäi se idea siihen päälle ja... Lähdetäänkö me Afrikkaan? Kuule Afrikkaan lähes, mä kuulin ihan juttu. Kun se suunnitelma kuulosti ylipäätään niin siistiltä, niin se oli vaan silleen jo, että ei jumalan kautta. Että se oikeasti lähtee. Mutta miten sitten kaikille suurille suunnitelmille käy? No, ei riitä rahat. Luovutettiin sitten sen suunnitelman kanssa. Sitten tuli syksy. Sitikasta oli loppumassa leima. Mä mietin, että se ei varmaan enää tule pääse katsastuksesta läpi. Joten mä myin sen. Se oli niin kuin siltä osin sitten siinä. Mutta sitten tuli 2024. Me oltiin Viltsunkaan molemmat valmistuttu. Meillä on molemmilla intti tulossa. Ja nyt on tämmönen sopiva vaihe, että voisi jotain isoa tehdä. Sitten meillä klikkasi, että mitä jos tekis autolla Afrikkaan videosarja? Lähtis mun Audilla. Sitten mä pistin Viltsulle kättä päälle tästä ideasta. Ei jänistetä. Ja niin vaan me ollaan tässä. Mutta ennen reissua on ihan hyvä tehdä valmisteluita, joten käydään laittaa heti ekana auto kuntoon. Tämän sarjan yhteistyökumppanina toimii Mekonomen Jyvässeutu. Mekonomen Jyvässeudulla on 5 eri autokorjaamoa. Ja tänään me ollaan autokorjaamon Biltekissä. Pitäähän se auto saada kuntoon ennen Afrikan reissua. Käydään katsoa, täällä pitäisi olla toimari paikalla. Moro moro! Morjesta morjesta! Meidän pitäisi saada vähän autoa kuntoon. Sä olit johonkin reissuun lähdössä. Joo, Viltsun kanssa lähdetään Afrikkaan ja... Afrikkaa. No niin, no siinä on syytä vähän autolla jotain vilkasta ennen lähtöä. Lähdetään katsomaan. Let's go! Nyt ollaan korjaamolle saavuttu. Elikkä tässä on autokorjaaja Tatu ja mitäs meidän pitää ekaa tehdä? Ekana me lähdetään heittää pikku koajolenkki täällä sun autolla ja sen jälkeen otetaan sun nosturille sisään ja... No. Ruvetaan vähän korjailemaan sitä. Vitsi, tästä tulee vähän jännittää. Ei vissiin ollut mitään. Tuohon on joskus tsekattu, että tuossa olisi kuulma vaihteistossa ollut jotain, mutta ei onneksi näköjään tainnut olla. Että selvittiin pienellä. Eli tässä näillä kilometreillä nyt siellä sitten vuorossa olisi aktiivisena huoltokohdeet jarrunestettä vaihto, moottoriöljyt suoratin, raitisilman suoratin eli auton sisätilan suoratin, sytytystulpat, moottorilman suoratin ja sitten vaihteistoöljyn vaihto. Ei muuta kuin hommia. Huoltoväli nollattu sieltä nyt. No niin. Oliko se nyt semmoisessa kunnossa, että sillä voi Afrikkaan lähteä? Kyllä sillä uskaltaa lähteä Afrikkaan. Ai vitsi. Kiitti. Ei mitään. Muuta turvallista matkaa. Kiitos. Ja näin. Nyt me saatiin auto kuntoon ja saatiin vihreätä valoa, että päästään Afrikkaan. Mitä seuraavaksi? Pitäähän se auto saada myös sisäpäin siistiksi, joten Juuso tuli auttaa mua siinä. Mitäs tänään tehdään? No tänään East Detailing puhistaa koko auton sisätilat. Tehdään läpikotainen syvä puhistus. Ja meidät löytää Jyväskylän alueella Instagramista ja Facebookista nimellä East Detailing. Käykää tsekkaa ja pistetään tähän näin vähän before and after kuvaa. Let's go! Joo, no eiköhän me olla valmiita sitten. Oot sä valmis? Joo, kyllä mä oon. Onks sä? Joo, kyllä mä oon. Lähetään pois. Täällä on niin kylmä. Lähetään pois. Oikeesti ihan liian kylmä. Ei saatana, se on kylmä. Totta, että siellä Afrikassa on lämpimämpi. Eiköhän se lämpi. Elikkä... Juu! Se alkaa vähän jännittää. Tämän päivän tavoitteena on siis päästä tonne Turkuun ja pitäis päästä laivaan kanssa. Meillä on Viking Line-laiva varattu ja
Se oli 9:00 se lähtö. Me koitetaan silleen tähtää, että me ollaan joskus 7:00 aikaan Turussa. Niin sit ainakin kerkee hyvin. Kello on tällä hetkellä 2:00. Ja nyt me lähdetään Jyväskylästä. Jep. Joo, ollaan täällä Orituvalla. Siinä näkyy klassinen Oritupa. Ne, ketkä on Tampereelle ajanut tai Jyväskylän ajanut, ne varmaan tietää tämän paikan. Ja nyt on semmonen, että äijä saa tulla ajaa. Niin, siis minä? Joo. Eiks me näin sovittu? Sovittiin. No joo. Mä oon vähän pelottaa, Viltsu, ajo. Miksi? No sä et oo ihan hirveesti ajellut. No en kau... No... Ei, ommettakaan päästä. Tässähän sitä oppii. Äijä vuoro. Joo. Elikkä sitten lähdetään tästä tota... Minne... Niin... Tampereelle. Tampereelle ja... Tampereessa sitten mikä tulee seuraavaksi siitä? Turku. Turku mennään. Eiks ne välissä oo yhtään mitään? No just aloin miettiä, mitä Tampere ja Turun välillä on? No ei kyllä yhtään mitään. Elikkä no niin, Tampereelta sitten Turkuun ja... Näin. Ja näin. Kuten näette, niin aurinko myös paistaa täällä, että selkeästi aurinko suosii enemmän näitä mustan makkaran nautiskelijoita, joten terkkuja... Kuulosti tosi väärältä. Terkkuja yhdelle tamperelaisille. Moro! Turkuusesta! Tultiin nyt motonettiin. Mä huomasin, että mulla on vähän tarvetta sellaiselle puhelimen telineelle, että saa silleen mapsin tuohon noin silleen smoothista. Mulla aina vaan lentää puhelin tossa noin. Nyt lähdetään etsiä sellaista telinettä. Katsoin, että täältä pitäisi löytyä. Ja sen kanssa huomasin, että tää on niin viltsu, äijä huomasin. Siis Turussa on niinku, täällä ei niinku yhtään mitään, mutta samalla täällä on kaikkea. Kuten näette, niin tuolla on vaan niinku mettää, sit on joku Teslan kauppa ja kätellä. Tää on jotenkin ihan ihme paikka. Ihan kun täällä ei olisi mitään, mutta silti on kaikkea. Magnetic Mike Carholder, Mac Irvent Car... Mikä se on näistä? Kai se on tää. Joo, se on siinä. On turkulaista liimaa tässä käytetty. Selkeästi ei lähde kyllä mitenkään auki. Mikä ihme tämä on? Mikä sinä ollut olevas? Nyt Ghost Technology Superin ansiosta saamme iPhonein. Batang! Noin, siinä se on. Tää on johtaisi ihan hyvä. Nyt ei mene sitten puhelin hajalle ja voidaan katsoa mapsia samalla. Lähdetkö syömään? Lähetään. Alkaa vähän näläyttää. Käytiin tutussa ja turvallisessa Heisburgerissa. Ja itse asiassa tuossa pitäisi kohtapuolin laivaa mennä. Ja meillä on vähän ehkä kiire. Elikkä what up? Ollaan juuri kohta tässä satamassa. Ja mulla tulee niin tästä Turusta tämmönen jotenkin Viro-fiilis. Mä en tiedä miksi, mutta tää jotenkin... Tää näyttää kaupungina silleen, että me oltais Virossa. Tää niinku Tallinna fiilis. Mä en tiedä mistä tää tulee. Liian tasainen, jotenkin tää kaupunki. Kato nyt, kuvaa tota. Niinku, bro. Et voi sanoa, että tuo mukaan ei näyttäis Virolle tuo. Tää kyllä vähän on Viroa vaipille. Pitää selvittää, että mihin meidän pitää tunkea tää auto. Hei, mitä ei? Olet perillä. Määränpää on oikealla. Jee, yeah, perillä. Lähtöselvitys. Kai se on sitten tänne suuntaan. En minä. Saatiin tämmönen siivouskyltti tähän näin, että tota... Mä luulen, että tää on joku meidän hytti, joku ihan kyltti tai... Mut joo, tässä ollaan nyt jonossa ja saatiin liputkin. Elikkä kyllä mä ehkä päästään sinne Ruotsin puolelle vielä. Hei jumaa! Hei! Ja aletaan pääsee laivaan. Alkaako höllimä? No kyllähän tää tästä pikkuse. Mitäs me nyt seisottiin tässä? Oltiinko me tunti tai jotain? Varmaanko tunti puolta. Nee. Herranjestas, se on iso. Viking Grace, Marienhamin. Hold up. Eiks me oltu Tukholmaan menossa? Oliko me varattu väärä laiva? Jos me oltais Titanicissa, niin mä veikkaan, että me upottais kyllä. Mä veikkaan, että meidän ikkunat... Mä niinku... Olikohan se niin, että meillä ei edes oo ikkunata? Niin se taisi ollakin. No niin. No joo. Et jos oltais Titanicissa, niin varmaan hukuttais nyt tänään täällä, mutta... Noni. Päästiin parkkiin. Täällä huomioliivityypit auttoi aika hyvin. Mut joo, nyt lähdetään tsekkaan minkälainen hytti meillä on ja tullaankohan me uppoa yö aikana. En tiedä. Käymään tsekkaan. Hei, bro. Olis tää joku prankki? Saanko mä... Siis mun apua. Sä työstit sitä ovea väärään suuntaan. Aa, no voi biru. Ei jumaa mä en. No siis... Kummassa ei halunnutkaan? Haluatko nukkua tossa vai haluatko nukkua tossa? Ihan sama oikeastaan. Mitäs sitten? No ei, meillä tässä ainakaan ikkunaa, että ei voi ainakaan maisemia katsella, mutta
Tässä on meidän puukat tänä yönä. Ihan mukavan näköinen. Me vielä telkkariin. Voi katsoa vaikka sitten vähän lastenohjelmia iltasella. Toimiks? Meillä on huono vessanpönttö. Ei vedä. Mut joo, tällainen oli tää päivä. Ja huomenna pitää sitten toivottavasti olla siellä Ruotsin puolella. Että joo. Nähdään huomenna ja hyvää yötä. Moikka. Yeah.